päälle. Nyt se putoaa pelattavaksi. Tuomaristo ei pistä peliä poikki. Minuutti 6 sekuntia IFK ylivoimaa jäljellä. 1-0 on taululla. Michael Granlund syöttää luukulle. Siitä menee Pesonen kumoon ja ilmaveivillä vääntää nyt nuorempi Granlund kiekon sisään. Näinhän täällä veivataan. Hupsista. Hupsista, hupsista. Ja tässä hallissa tämä ei ole ennennäkemätöntä, sillä täällä vuosi sitten suunnilleen näihin aikoihin pisti nuorempi Lajunen teki ilmaveivimaalin. Siinä hapotti hakan päällä aika pahasti. Näille veljeksi, tämähän on joka päivästä kauraa. Kyllä. Siihen jää irtopala luukulle, Pesonen siin nurin. Ja tässä vaiheessa varmasti ajatus on se, että pistänpä tästä niin kuin velipoikakin pistää. Niin. Nyt on aikaa ja tilaa. Identtinen maa. Loistava 1-1 maali. Kyllä. Siihen se vaan pysähtyi. Ja Koivisto on siellä jään pinnassa, voi masentuneena todeta, että peli on 1-1 numeroissa. Joo, siinä ei ollut Koivistolle jatkoa. Markus Granlundin neljäs. 41-27.